Ars. Onko kivaa? Ei vitussa. Hyvää päivää. Havaitsimme, että kaikki naiset olikin huoria, joten meillä on täällä Arsiina. Moi. Jonnet ei muista edellistä Arsiina-videoa. Meillä oli siihen aikaan vielä mopot. Harvinaisia kuoriaisia sun kämpässä. Oho, se oli alaripsi. Ne mä otin mun luomesta kiinni. Musta tulee kaunis. Onks tää nyt tää venäläinen katuhuora? Nyt venäläinen katuhuora kylpee mun kanssa puolialassa Koreanmeessa. Mut meillä on taas Arsiina ja nyt me kysytään Arsiinalta kysymyksiä. Milloin Lembölön keisari Amisvolvon kyytiin? Homman nimi on se, että meiltä on Amisvolvot loppu kesken, koska 24 tunnin sisällä joku nainen ajoi Heikin Volvoa päin ja se meni paskaks ja mun Volvo lämpö leikkas. Mä menetin ystävän, koska koronavirus on vitu ärsyttävää. Mä en jaksa enää elää. Mä en jaksa vaan enää elää. Jos se kesti kauan. 6 kuukautta. Prätkähiiret vai teini-ikäiset mutanttininjakilpikonnat? Tää on kyllä paha, mutta kyllä se on turtlaisit. Mä kyllä sanoisin, että varmaan prätkähiiret. Jos on turtlaisit. Kyllä se on prätkähiiri. Tänään oli huono päivä. Tarvitsen jotain piristystä. Taisinkin jo keksiä, mitä se olisi. Mietin nyt, kun ne ottu prätkähiiriä Marsista. Mut mietin nyt turtlaisit. Ne on vaan turtles kilpikonnat. Ne voittaa kaikki. Teini-ikäiset mutanttininjakilpit on yliarvostettui. No joo, ne osaa keulea ne prätkähiiret. Jep. Milloin Arsiinan kanssa naimisiin? Eiks me eilen sitä puhuttu? Jep, oisko ne noi kesähäät? Miten mentäis naimisiin, jos mentäis naimisiin? Järven rannalla. Rakennetaan itse sinne kaikki. Joku alttari ja penkkejä. Niin, penkkejä ja alttari. Mitäs muuta siellä tarvii? Sit makaroni. Ja make. Ja make. Make päälle ristii meidät. Sillä äkkiä pappikoulutus. Ei tarvii. Katso vaan netistä sen, tiiäks vaan. Eikö ne ristis, se vihkis. MP Prätkähiiret. Mikä chanssi, että 2 ihmistä kysyy prätkähiiristä? No MP Neste. Teboili on parempi. Niinku ylipäätään niinku Neste vai ihan toi Piccolo? Niinku se Neste, niinku se tankkausasema. Joo, kyllä Teboili on parempi sitten. Milloin Arsi-videota? Vai tuleeko ikin? Se katos. Jep, Arsi hävisi johonkin. Se ei enää vastaa munkaan viesteihin. Mikä jätkä. Milloin Yönritari 3? Ei varmaan enää kyllä tuo. Mä veikkaan, että mä sain noista tarpeeksi. Ai skoottereista? Juu. Mut hei, kyllä Tony Playskin vielä ajaa mankin. Pitäisiköhän mun ostaa joku skootteri? Joo. Miten te tapasitte? Meillä. Jusu oli meillä ekaa kertaa. Ja äite mietti, että kuka toi poika on, kun se kiroilee koko ajan. Milloin samanlaatuisia Jonne-videot kuin 2017? Millä tavalla sillei mun videot erosi 2017 nyt? Päristiin enemmän. Pitäis juoda joku 8 ES. No haetaan vittu lavaa ES ja lähdetään vittu seikkailemaan ja kuvataan video siihen. Joo joo, mennään Landtrekelle vaan ihan pärinässä. Ja sit vähän pirikana. Juu. Kala. Kala. Onks Arsilla värjätyt hiukset? Ei. Ei oo ikinä ollut. En oo ikinä värjännyt hiuksia. Kuinka monta lihapullaa kerkeet syö 1.5 tunnissa? Pitää testata joku päivä. Mä en kyllä tykkää lihapullista. Syössä lihapullia mä syön nuggetteja. Ok. On varmaan sit Jonne, mut kuka on Arsiina? Arsi toisesta ulottuvuudesta, rinnakkaisulottuvuudesta. Mulla on semmonen Rick and Morty, semmonen Portal Gun. Sit mä kävin hakeen Arsiina. Jusun ikuinen tyttöystävä. Jep. Mitä meikkejä Arsiina käyttää? En mä oikein tiiä. Tämmönen kuin Nyx Ultimato Shadow Palette. Voiko sanoa tästä meikkipaletista jotain sanoja? Se on ihan hyvä. Sitten joku tämmönen ja tuolla on kaikenlaisia. Hyvästi. Kissa, Jusu ja Arsiina. Hei hei.